tiesit sä, että aina kun liikut julkisilla paikoilla, käyt vaikka ihan peruskauppareissulla, niin samalla sä levittelet ympärinsä sun DNAta, joka voi siirtyä kaupasta rikospaikalle ja tehdä susta rikoksesta epäillyn. Tää on valvontakamerakuvaa siitä, miten Helsingin Jätkäsaaren R-kioski ryöstettiin. Toi valkoinen juttu, joka tippuu ryöstäjältä kioskin lattialle, on kumihanska. Ja tosta kumihanskasta löytyi helsinkiläisen opiskelijan DNA. Tämän perusteella poliisi sit epäili, että toi vihreätakkinen ryöstäjä on tämä opiskelija. Ihan ymmärrettävä epäily, mutta oikeasti tällä opiskelijalla ei ollut ryöstön kanssa mitään tekemistä, vaan sen DNA on päätynyt kumihanskaan ihan todella hämmentävän sattuman kautta. Jos tämä kuulostaa absurdilta, niin kuunnelkaapa mitä rikoskomissaario Joni Länsipurolle kävi, kun hän oli selvittämässä törkeää raiskausta. On löytynyt DNA myös sellaista paikasta, mistä ei ikinä kuviteltu löytyvän kenenkään muun DNAta kuin sen epäilyn DNAta, joka sitä kondomia on käyttänyt. Löytyy myös toisen henkilön, toisen miehen DNA sieltä kondomin sisältä. Eli siis siellä saman kondomin sisällä oli kahden eri miehen DNAta? Kyllä. Mä oon toimittaja Rosa Kettumäki, ja tällä videolla mä kerron, miksi yksin DNA-näytteet ei todellakaan ole mikään aukoton tapa todistaa sitä, kuka on syyllinen rikokseen. Mä oon tehnyt tämän videon yhteistyössä mun kollegan Tuomas Rimpiläisen kanssa. Tuomas on erikoistunut rikosuutisiin ja poliisin toimintaan liittyviin juttuihin. Suomessa on annettu tuomioita pelkästään DNA-näyttöön perustuen. Aloitetaan tästä R-kioskin ryöstöstä. Ryöstö tapahtui Helsingin Jätkäsaaressa huhtikuussa 2018 ja Yle sai tämän valvontakameranauhan Helsingin hovioikeudelta. Tässä vihreätakkinen mies saapuu kioskille. Heti sisään tullessaan hän laittaa käden taskuun ja taskusta tippuu lattialle kumihanska. Sen jälkeen hän tulee kassalle, uhkaa myyjää veitsellä ja saa näin myyjän antamaan itselleen kassasta löytyvät 660 €. Sitten poliisit saapuu paikalle ja ottaa lattialta kumihanskan todistusaineistoksi. Hanskasta saadaan DNA-näyte ja sille löytyy niin sanotusti mätsi poliisin tietokannasta. Tämä DNA on helsinkiläisen opiskelijan, jonka tiedot on siellä poliisin rekisterissä, koska hän on aiemmin saanut sakkoja huumeisiin liittyvästä rikoksesta. R:n ryöstön kanssa tällä opiskelijalla ei kuitenkaan ole mitään tekemistä ja hän saa tiedon tästä koko tapauksesta tavalla, johon no, kukaan meistä ei haluaisi joutua. Opiskelija oli ollut risteilyllä ja kun hän tuli kotiin sellaisessa, sanotaanko tyypillisessä opiskelijaristeilyn jälkeisessä olotilassa, kotona oli vastassa joukko siviilipukuisia poliiseja tekemässä kotietsintää. Opiskelija vietiin kuulusteluun, jossa poliisi sitten kertoi, miten R:n lattialle tippuneesta kumihanskasta oli löytynyt hänen DNAtaan. Kuulustelussa opiskelija yritti vakuuttaa poliisille, ettei tiedä mitään koko hommasta ja että tämä kaikki tuntuu elokuvalta. No. Siltähän tämä kieltämättä kuulostaakin. Sydän ihan pamppaa, aivan uskomatonta. Nämä on hänen sanojaan suoraa sieltä kuulustelupöytäkirjasta. Lopulta tämän opiskelijan piina poliisiasemalla päättyy ja poliisi saa kiinni ihan oikean syyllisen. Tästä esitutkintamateriaalista ei selviä, että miten hänen jäljilleen päästiin, mutta kuulustelussa ryöstäjä tunnustaa teon ihan suoraan. Hän toki kiistää sen, että tämä ryöstö olisi ollut törkeä, mutta sanoo, että kyllä, mä oon toi vihreätakkinen henkilö tuossa valvontakameran kuvassa. Eli kerrataan vielä. Jätkäsaaren R ryöstettiin 4.4. Viikkoa myöhemmin poliisi otti kiinni risteilyltä palaavan opiskelijan ja oikean syyllisen perään päästiin 13.4. Hän on 34-vuotias helsinkiläinen, joka saa korvaushoitoa huumeriippuvuuteen. Joni Länsipuro on Sisä-Suomen poliisilaitoksen teknisen rikostutkintayksikön päällikkö. Hän ei ole ollut millään tavalla mukana tämän Jätkäsaaren R:n ryöstön tutkinnassa, mutta tuntee tämän keissin. Tässä tapauksessa näyttö on varsin selvä, koska videolta nähdään, että tämä hanska tippuu tekijältä siihen tapahtuman paikalta. Sitten saadaan DNA-näyte. Niin olisi ollut hyvin mahdollista, että olisin tehnyt sen kaltaisen virheen, että pitänyt varsin selvänä esitutkinnan näkökulmasta, että tämä kyseinen henkilö on todennäköisin syyn epäilty tähän rikokseen. Olisi siis voinut olla lähellä, että tämä syytön opiskelija olisi saanut tästä syytteen. Onneksi näin ei käynyt, vaan oikea rikollinen saatiin kiinni. Mutta edelleen mua piinaa yksi kysymys. Miten ihmeessä tämän opiskelijan DNA päätyi sinne kumihanskaan? Opiskelijaa ja ryöstäjää ei yhdistäkään se Jätkäsaaren R-kioski, vaan tämä Kaisaniemen Tokmanni.
4. huhtikuuta 2018 opiskelija saapui Tokmannille. Hän laski kätensä liukuportaiden kaiteelle, johon tarttui hänen DNA:taan. Vain hetki tämän jälkeen ryöstäjä käytti näitä samoja portaita. Poliisin selvityksen mukaan on käynyt niin, että ryöstäjä on laskenut kätensä täsmälleen samalle kohtaa tätä kaidetta, jossa opiskelijan käsi oli ollut aikaisemmin. Siis mikä on todennäköisyys, että näin tapahtuu? Tämä tuntuu sen verran uskomattomalta, että halusin saada jonkun luvun tästä. Nämä liukuportaat on koneen valmistamat ja niiltä sain tiedon, että hihna on noin 25 metriä pitkä. Sitten seuraavasta laskelmasta kiitokset tekniikan tohtori Lauri Viitasaarelle. Hän laski, että jos vaatimuksena on sentti yhteistä kosketuspintaa, niin todennäköisyys sille, että opiskelija ja ryöstäjä tarttuvat juuri samaan kohtaan kaidetta, on arviolta 0,9%, eli aika vähän. Kun DNA on siirtynyt liukuportaista ryöstäjän käteen, hän menee kumihanskaosastolle, repii auki paketin ja sulloo hanskoja taskuunsa. Siinä opiskelijan DNA sit siirtyy kumihanskaan. Sitten ryöstäjä matkaa Kaisaniemestä Jätkäsaareen ja ryöstön yhteydessä just tämä kumihanska tipahtaa R:n lattialle. Tämä tuntuu tosi kummalliselta, mutta niin se vaan on, että DNA leviää paikasta toiseen todella helposti. Yksi tyypillinen tapa voisi olla se, että henkilö A tulee vaikka kahvilaan ja hän aivastaa, peittää kädellä suunsa ja sen jälkeen koskee kahvilan tuoliin siirtääkseen sitä hiukan ja istuu siihen alas. Vähän myöhemmin sinne kahvilaan tulee henkilö B, joka istuu siihen samaan paikkaan, missä tämä henkilö A on aiemmin ollut ja koskee siihen samaan kohtaan siinä tuolissa, mihin hän on sillä aivastuskädellä koskenut. Niin silloin se DNA, tämän henkilön A DNA saattaa siirtyä henkilön B käteen. Ja sitten taas siinä henkilön B-kädessä se saattaa kulkeutua vaikka sinne rikospaikan oven kahvaan, kun hän avaa oven. DNA-tekniikka ja se rikostutkintatekniikka on parantunut niin huimasti viimeisten 10-20 vuoden aikana, että nykyään saadaan tosi pienestä määrästä sitä näytettä, niin saadaan se DNA-tunniste tehtyä. Pelkän DNA-tunnisteen perusteella ei pitäisi ketään tuomita, kyllä pitäisi aina olla jotain muuta näyttöä. Myös tämä aiemmin R:n ryöstöä kommentoinut rikoskomissario on tutkinut tapauksia, joissa sivullisen DNA sotkee tutkintaa. Hän oli tutkimassa törkeää raiskausta. Poliisi oli jo ottanut kiinni epäilyn tekijän ja hämmennys oli suuri, kun tapahtumapaikalta löytyneestä kondomista olikin löytynyt tämän epäilyn DNA:n lisäksi myös toisen ihmisen DNA. Taltioitiin epäilyn tekijän käyttämä kondomi sieltä tapahtumapaikan roskakorista ja sen sisältä otettiin DNA-näyte, joka analysoitiin rikoslaboratoriossa, ja siitä tuli lopulta sitten kahden miespuolisen henkilön DNA. Toinen DNA kuului kiinniotetulle, mutta toinen oli niin sanottu tunnistamaton DNA. Toisin kuin siinä Jätkäsaaren R:n keississä, niin tälle kondomista löytyneelle DNAlle ei löytynyt mitään mätsiä sieltä poliisin rekisteristä. Kyllä tämä tapaus pysäytti minut, koska onneksi tässä tapauksessa uhri oli ihan fyysisesti kunnossa, tietysti järkyttynyt henkisesti, mutta pystyimme kysymään häneltä, että miten tämä voi olla mahdollista. Ja mikä sitten loppujen lopuksi oli se selitys? Siihen oli johtanut se, että henkilö on ollut ihan luvallisessa sukupuoliyhteydessä aikaisemmin, huomattavasti paljon ennen tätä tapahtumaa, ennen tätä vakavaa väkivaltarikosta. Ja kun tästä seksikumppanista otettiin DNA-näyte, niin selvisi, että hänen DNAansa oli siirtynyt sieltä naisen elimistöstä tähän kondomiin. Täysin järkevä selitys löytyi taas, mutta just tällaiset hämmentävät tapaukset on saanut poliisin muuttamaan omia työtapojaan. No ihan oman rikostoimittajan uran aikana olen huomannut muutoksen. Et esimerkiksi runsas 10 vuotta sitten vielä niin rikospaikoilla saattoi nähdä ihan yleisesti poliisien menevän sinne rikospaikalle tekemään teknistä tutkintaa niin valkoisissa haalareissa, kengät suojattuna, käsineet käsissä, hiussuojat päällä, mutta ilman hengityssuojaimia. Ja nykytietämyksen perusteella tiedetään se, että ihan sen hengitysilman tai yskyksen perusteella saattaa sekoittua sitä tutkijan DNAta siellä rikospaikalla niihin näytteisiin. Poliisit ovat myös oppineet sen, että se DNA-näyte ei ole sellainen ihmetyökalu kuin mitä 1980-luvulla ajateltiin. Että se ei niin kuin paljasta sitä syyllistä tai syytöntäkään suoraan, vaan se ohjaa sitä tutkintaa. Eli pitää pystyä niin kuin ymmärtämään se, että se DNA-näyte saattaa kyllä niin kuin johdattaa tutkijat oikealle jäljille, mutta yksinään se ei todista mitään. On ollut tapauksia, missä on ollut tutkinnanjohtajana on esimerkiksi ase, mikä löytyy, niin siitä löytyy sormenjälki. Niin silloin voidaan olla varmoja, että tämän sormenjälkeen haltija on pitänyt sitä asetta kädessään. Se, että mitä siellä aseella on tehty, se on taas toinen juttu, mutta se on aivankin varmuudella ollut sen henkilön kädessä,
jossain tilanteessa. Mutta on ollut nimenomaan näitä tilanteitakin, että aseesta on löytynyt DNA, mutta ei todellakaan voida sanoa, että onko tämä henkilö ikinä pitänyt sitä asetta käsessään tai edes nähnyt sitä asetta. DNA-näytteen tallentaminen rikospaikalta on paljon helpompaa kuin sormenjäljen. Ja tämä selittää hyvin sen, että miksi ympäri maailmaa poliisit innostu 80-luvulla tästä uudesta teknologiasta. Niin Suomessa kuin maailmallakin niin viranomaiset ja poliisi on tehnyt virhearvioita silloin, kun DNA on löydetty ja se on otettu tähän työkalupakkiin. Ei ole ymmärretty niitä vaaroja, että mihin tämä saattaa johtaa. Ja ne tulkinnan vaikeudet sitten verrattuna esimerkiksi sormenjälkitutkimuksiin. Jos sua kiinnostaa DNAhan liittyvät jutut tarkemmin, niin tuossa alla on linkkejä Yle Uutisten sivuilla julkaistuihin juttuihin, joissa käsitellään laajemmin poliisin toimintaa. Palataan siihen, mitä mä sanoin ihan alussa. Eli siis on totta, että me kaikki levitellään meidän DNAta paikkoihin, joissa me käydään. Mulla, kuten suurimmalla osalla suomalaisista, on kuitenkin tässä se etu, että kun omia tietoja ei ole siellä poliisin rekisterissä, niin ei synny tällaista mätsiä. Eli mun DNA voi sekoittaa rikostutkintaa, mutta kukaan ei tiedä, että se on just mun. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Mitä ajatuksia tämä herätti? Kommentoi tuohon alas. Ja jos sua kiinnostaa tällaiset videot, joilla tarjotaan vastauksia uutisten herättämiin kysymyksiin, niin tilaa tämä kanava.